Haluaisit sä enemmän? Jos haluaisit, niin mitä? Aika moni meistä haluu joko vapautta tai vaurautta lisää. Mun nimi on Jonne Välillä. Mä kävin ton Amazon Masteri verkkokurssin tos noin reilu puoli vuotta sitten. Ja Tonja Victor pyysi mua kertoa hiukan siitä kurssista teille. Ja se on oikeastaan aika vaikea tehtävä, koska mun tekisi hirveästi mieli käyttää kaikkia sellaisia ylisanoja, että miten supermahtava ja törkeen upeen siisti se kurssi oli. Mut sitten taas se ei kuulosta varmaan kauhean uskottavalta, joten mä ajattelin kertoa vaan mun oman storin, että miten mä koin sen kurssin. Eli siis kesäkuussa 2017 alkoi kurssi. Kun mä näin sen ekan mainoksen silloin keväällä, niin mä ajattelin, että tää on ehkä niinku liian hyvä ollakseen totta. Ja jos joku on liian hyvä ollakseen totta, niin yleensä silloin se ei ole totta. Mut mä ajattelin kuitenkin, että toi raha, mitä se maksaa, niin on niinku sinänsä pieni uhraus siitä, että jos saattuisi käymään niin hyvä tsäkä, että oikeasti olisi niin hyvä kuin mitä tää mainokset antaa ymmärtää. Ja sit kurssi alkoi siinä kesäkuun alussa ja mä aika nopea huomasin siinä, että tää on ihan törkeen hyvä kurssi. Ja tässä kurssilla kerrotaan niin selkeä polku, niin konkreettisesti, että jos mä nyt teen tän hyvin, niin mä tuun onnistuu ihan varmasti. Siis ei mitään niinku ympäripyöreitä, vaan että täytä tää lomake ja lähetä se tonne, niin pääset tästä kohtaa eteenpäin. Sitten teen näin ja näin ja näin, niin pääset tästä ja tästä eteenpäin. Ja riittävän rauhallisesti rakennettiin sellainen polku, mitä pitkin kurssilaisten kannatti kulkea siinä. Sitten tuli esteitä jossain kohtaa tietysti vastaan, mutta meillä oli, tai on edelleen, niin sika hyvä Facebook-ryhmä, missä on muut kurssilaiset ja sitten hyvät coachit siinä, mitkä jeesaa sitten niiden esteiden yli. Ja mulla kävi itselle sillä tavalla, että mä elokuun 5. päivä sain ekat myynnit sitten, eli mä ehkä vähän olin jäljessä siitä kurssin aikataulusta, mutta kuitenkin siinä sitten kuukauden päässä sain ekat myynnit. Ja niin kuin Leonardo sanoi Wolf of Wall Streetissä, että I was hooked in seconds. Heti kun ne ekat myynnit tuli sieltä, niin mä ajattelin, että nyt lähti, nyt vedetään sitten täysin. Ja mä olin innostunut toki aikaisemminkin siitä, mutta sitten kun se vielä konkretisoitui, että joku ihminen jossain Jenkeissä, missä mä en ole ikinä käynyt, osti mun tavaran, joka on tullut jostain Kiinasta, jos mä en ole myöskään ikinä käynyt, ja mä sain rahaa siitä. Ja se oli jotenkin niin siisti se tunne, että mä aloin panostaa vielä tosi kovaa enemmän tuohon juttuun. Mä tein 8 tuntia vähintään päivässä muita juttuja, joten mä hoidin osa-aikaisesti koko ton kurssin ajan. Ja mitä pidemmälle kurssissa mentiin, mitä pidemmälle niitä asioita käytiin läpi, niin sitä niinku selkeämmin se koko aika niinku selkeytyi mulle, että tässä on nyt se juttu, mitä mun kannattaa tehdä. Tässä on nyt sellainen tilaisuus, mitä mä oon toivonut löytäväni. Ja kurssi eteni niin selkein stepein, konkreettisin selkein stepein, riittävän rauhallisesti, mutta ei myöskään niin kuin liian hitaasti, niin eteni sinne loppukohden, jolloin mä tiesin, että okei, kun mä teen vaan jutut ihan täsmälleen näin, kun ne tässä kurssilla on opetettu, ei mitään vaikeita juttuja, mutta ei mitään liian helppojakaan, mutta kuitenkin, niin kun mä näin jutut teen, niin tästä tulee ihan varmasti pelkkää kultaa. Ja sitten helmikuussa mä olin siinä tilanteessa, että mä olin johtotehtävissä ihan toisella alalla, mutta mä totesin, että nyt mun kannattaa lopettaa kaikki muut hommat ja alkaa panostaa vaan tähän Amazon-bisnekseen sen kurssin opeilla, jolloin mä sitten siirryin tällaiseen aika- ja paikkariippumattomaan niin kuin työhön, josta nyt voi duuniksi sanoa. Mutta mä en halua, että kellekään tulee tässä sellaista fiilistä, että okei, on tosi easy, että käyt vaan ton kurssin ja sitten hoidat sen tosta noin ja no niin millit alkaa sateelle. Ei se niin ole. Totta kai se vaatii tosi paljon duunia, mutta jos sä et ole valmis tekemään mitään duunia sen eteen, että sä saat enemmän vapautta, enemmän vaurautta, niin silloin sä et myöskään kyllä ole ansainnut sitä. Eli totta kai se vaatii duunia. Eli koko sydämestäni mä suosittelen, jos haluat enemmän näitä kahta äsken mainittua juttua, niin käy se kurssi ja käy se huolella ja lähde voittaa se peli. Äläkä silleen, että no katsellaan, jos tässä tulisi jotain, vaan usko siihen juttuun ja lähde vetää täysillä sitä. Nyt tämä video loppuu kohta, niin meidän alitajunta monesti toimii niin, että se alkaa heittää meille sellaisia syitä, että minkä takia toi uusi juttu on huono. Onko tämä joku huijaus vai voiko se olla noin vai mitä tässä oikein yritetään. Niin kun tämä video loppuu, niin mieti hetki, keskity hiukan niihin juttuihin, mitä se alitajunta syöttää sulle ja
mieti, että onks ne oikeesti syitä, minkä takia sä et voisi lähteä kurssille, vai onks ne vaan tekosyitä. Jos joku on liian hyvä ollakseen totta, niin se ei oo totta, mutta Amazon Masterikurssi on poikkeus, joka vahvistaa sen säännön. Nähdään kurssilla!